Morjesta! Aleksi Litovaara toivottaa sut lämpimästi tervetulleeksi hetkinen videoblogin kuukauden innostuksen ääreen. Ja tämänkertainen aihe joillekin meistä, tässä ei ole haastetta ollenkaan. Tää on ihan helppo nakki, piece of cake. Ja sit taas, kun mä oon coachina työyhteisöissä, mä tiedän, että monelle tässä on aikamoinen palanen purtavana. Ootko valmis kuulemaan, mistä on kyse? Yes. Kyse on siitä, että kuukauden ajan laitat läppärin kiinni. Päätät, että on joku tietty aika, mikä on sulle itselle tarkoituksenmukainen, ja sitten työpäivän lopussa eiku kansi kiinni ja sitten se myöskin pysyy kiinni. Toki saat itse tehdä sääntöjä, vähän niin kuin joustaa, mikä sulle tuntuu just sopivalta, ja jos oot somessa illalla, niin sen kun olet. Itse ainakin aion kokeilla sitä, että oikeasti sitten päättää sen tietyn ajan ja sen jälkeen koko ilta on sitten läppäri vapaata. Puhelimeen, okei, no joo, voi vastata ehkä puhelimeen, tekstari tollaista noin, mutta että muuten en käy sitten netissä somettamassa ja tällaista näin. Ja jälleen kerran, tämä on mulle itselle sellainen asia, että yrittäjänä välillä tulee pitkää päivää, niin kaipaan myöskin sun jeesiä ja tsemppausta, innostusta siinä, että pystyn itse kokeilemaan, että miten just tämä yksi kuukausi sujuu sitten tällä läppäri omassa, omassa rauhassaan sitten nämä illan tunnit. Ja jälleen kerran otetaan mindfulness-asenteella. Ei tehdä sellaista liian pakonomasta suoritusta, vaan ennemminkin silleen innostuneesti, kiinnostuneesti havainnoida, että mitä jos me valitaan tehdä tällainen päätös, että tiettyyn aikaan se läppäri kiinni, niin mitä siitä seuraa? Ja katsotaan. Ja ollaan myöskin lempeitä, myötätuntoisia. Ehkä se ei ihan joka päivä onnistu ja maailma ei kaadu siihen. Sitten taas uusin aloittelijan silmin, niin jatketaan hommia. Loistavaa! Hei! Toivottavasti lähet messiin, niin ei muuta kuin innostusta sinne kovasti ja tsemppausta täältä. Ja laitellaan viestiä, että miten homma sujuu. Yes! Moro!